Top 5 joululaulut, kommentoi sinun suosikkisi, aloitetaan. Joulupukki, joulupukki, valkohartaa vanha ukki. Joulu alkoi hyvin, kaadoin lasillisen glögiä syliin. Teki mieli tappaa itseni. Ei rivoja saa, ei tulla saa, luku on esitutkinnassa, vaan tajo. Toivot et se ois vaan unihalvausta, kun keskelyötä sulle operoida ruumiin avausta. Teen lopotomian, kun pukki tähtää Idol Dessulma. Lunta tulvillaan, on raikas talvisää, riidakko me kiitää ja tätä. Tilaa kanava.